Mä aloitin Skyblogin ja mä tein sen itse. Hienoa kertoo. Mutta aloitetaan se kumminkin, niin koska mä pelaan tabletilla, niin mun piti tehdä tuonne itse portaali. Ja sitten tuolla on dirtti alla, koska tein sen itse. Ja tosiaan tää saari on 3 blokkia, niin kuin sen pitääkin. Ja meillä on täällä chestissä on, pitäisi olla. Joo, mä oon laavasipulettit. Että mä ehkä osaan tehdä ton asian, mutta ensin ei vielä tipu. Katan tätä vähän alemmasta tätä meidän maata. Nyt on eka kerros. Ja sitten voin näyttää mun skinin. Mun skinin näyttää tältä. Nyt jatketaan. Mä en sitten ikinä tehnyt kopiageneraattoria, että menee mulle vielä tipu. Mä luultavasti feilaan tän jotenkin, mutta yritetään, ettei feilata. Ja me ei sitten saada kusettua sille, että mietitään tohon, tai siis ettei mietitä yhtään tämmöistä crash-blokkia tähän. Niin ei saisi käydä. Ei meillä ole yksi dirtti hukkaan. Yksi kaite. No. Ja koska mä pidän sneakkiä päällä, koska mä toivottavasti muuten tippuisin alas täältä. Ei, lähellä tipu. Elikkä nyt ekana hakataan siis näitä asioita dirttiin. Mä en uskalla vielä hakata tuota puuta, koska sitten vähän köpösti ja säplingit tippuis tonne. No voi herra. Sitten on pakko alkaa vielä sataankin. Tää ei nyt mene ihan hyvin. Mä laajennetaan meidän alustaamme, että voidaan. Ei. Tuohon. Ei siihen. Siihen. Ei, yhtenäiseen. Vähän kyllä takaa. Siihen. No. Nyt sitten. No. Nyt meillä on tosta yksi blokki Ei. Siihen. Sitä on sitten ihan aito versio, joka maksoi 7 € tämä Minecraft. Ja me voidaan ehkä jossain vaiheessa pelata mun pikkuveljen kanssa tätä. Ja uskalletaanko laittaa vielä tänne perus. Tervehdys teille lampaat. Ei. Pelän kuvat mä tipun, vaikka mä tiedän, että mulla on toi sneakki päällä, mutta mä silti pelkään jo tipun täältä. Me voidaan ehkä katsoa. Mä haluan vielä tonne päin lähettää. Koska muuten mä luultavasti onnistunut jostain syystä feilaamaan tonne. Mutta mä en saa käyttää saplingia. Ei.
Ei voi kakkeli. Mä napulitte jo 2, kohta 3. Voi napulitte 3. Ehkä voitaisiin hakata tää puu. Toivottavasti nyt saadaan saplingi, koska mä en hirveästi tykkäisin osata saplingia. Meidän pitäisi vähän käydä säätämässä. Nyt odotetaan, että meiltä tippuu saplingi. Tipun kohtalas. Ei, etu tosissaan kyllä sun on pakko antaa mun saplingi. Oi tuon saplingi. Minä. Jes. Puu kerätty. Otettava. Nyt. Katsotaan sieltä. Ei. Ei tippu onneksi. Otetaan sinne meidän puut. Ja noin. Nyt. Ei vaan, mutta tänne liitettä kumminkin sieltä. Ja voi. Yps, melkein oltiin maassa. Voi. Ei. Ei. Nyt yritetään tehdä jotenkin. Meillä loppuu muuten dirtti kesken. Voihan kappeli. Ei siihen. Virttimme on hiukan loppumassa. Ei kakka. Tehdään loppu. Oi on meillä vielä Ihan se, nyt meillä on dirtti kesken. Mä vielä muistan, miten tää tehdään. Tää on vähän iso. Mistä vähän seis, mä teen tohon kolon. Nyt on ihan varma. Ei kakka. Muistanko mä näin? Ei. Älä tee noin. Ei, älä otas. Meillä on toinen saplingi, niin meillä on 2 saplingia. Melkein osattiin. Onnistuinko mä nyt? Ei, kekkö. Nyt pidetään pieni paussi. Niin, jatketaan. Mä kävin Kreatiivellä tekemässä tuon kogeneraattorin. Sitten mä hankin vähän lisää dirttiä tuolta Kreatiivesta. Nyt mä pitäisi tehdä toi asia. Eli tuo pikaksi, että me voidaan hakata kiveä tähän mänsykoon. Ei. Crafting table. Hyvä minä. Niin, osattiinhan me. Meidän puu kasvoi uudestaan. Joten ihan sama. Tuhattiin nyt vähän se muuta, mutta yritettäisiin nyt uudestaan. Toimiiko tää? Ei se toimi. Vähän lagaa. Joo. Mä pidän pikkupaussin hakkaamaan itselleni vähän kiveä, että me päästään tänne toiselle saarelle.
25 koplea. Niin nyt mä teen niitä läpejä. Päästään tonne asti. Mä tein itselleni. Hankataan sitten 1 kople lisää, koska tää on uuni. Jee, noin. Se oli piti pausata, kun mä arvostin. Niin. Mä tein uuniin ja tossa kävi isket ja mun piti pausata tuon. Laittaa noin ylimääräiset tonne. Ja sitten näkytään hisori, kun tuossa näkyy noin kuvausnapit tuossa reunassa. Mä en vielä osaa ottaa nyt pois siitä, mutta katsotaan, jos mä en osaisin. Mä otan tosi suuresti häiritsee, ettei vesi valu tonne maahan. Hisori, jos kuuluu toista ääniä. Onneksi niin kuin lähellä. Mä jatketaan sitten, kun mä oon tuolla. Tiedättekö, että mua ärsyttää sairasti, koska meillä jäi vaan vähän kopleja puuttumaan. Eikä mä ylitetä vielä. Mä varmaan juoksen tästä noin. No. Tästä tonne saarelle. Katsotaan tää puuta. Näin, ja sitten tuolta toi sapling. Miksi se sopi sen kohtaan? No ihan semmoista. Okei, siirrästetään. Näin se nyt on. Niin. Ja mä uskon, että tää eka osa oli nyt tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi jaksossa. Moikka!